Me huudellaan sitä apua, jos tarvitaan. Joo, mikään hauskaa. Me pidetään hauskaa. Siitähän tässä on kumia kysymys. Tässä kuitenkin loppujen lopuksi, kun miettii, niin hauska pitäis tästä kuitenkin kysymys. No mutta oikein hyvää päivää, katsojat. Mun nimi on Roni. Se on Miklu täällä, terve. Ja tänään mikä toi oli? Se on uus, mä tiedän. Toi uus. Tänään me pelataan peliä, joka on niinku piirä ja arvaa, mutta se nimi on Scribble.io. Ja musta tuntuu, että tästä tulee aika levoton video. Mustakin tuntuu. Okei, no niin, eiköhän lyödä hahmot ensin tänne. Mun nimi on Ronitsi. Ronitsi? Niin, vähän niinku Donitsi. Aa, mä en tajunnut sitä tuolta. Joo. Mä oon valmis. Sä oot jo valmis, okei. Sinä kauan kestä. Noin, mäkin oon valmis. Minkälainen sulla? Mulla on tommonen naama. Se on toi tommonen. Mun mielestä se on hauska, kun se naama näyttää vähän, tiedätkö? Joo, ja sit mun nimi on Kikuli. Sit tulee ihan mieleen Miklu. Tää on kyllä huono video. Pitäisköhän laittaa joku semmonen feikki nauru laskuri johonkin kohtaan. Joo. It's over 9000! What 9000? Create a private room. Semmonen pitää varmaan tehdä. Pääsääks mä mukaan pelaamaan sitten? Et, ekalla kierroksella. Okay. No niin! Meitsi Megens! Joo, nyt siellä me ollaan. Minkähän takia mulla on jo kruunu? Joko mä oon voittanut tän pelin? Okei, mä piirrän ekaan. Sä piirrät ensin. Joo. Mä en siis näe, mitä miken pitää piirtää. Ja täällä on tämmönen type your guess here, mihin pitää kirjoittaa mun veikkaus sitten. Paina sitä sanaa, joo, joo. No niin, kunhan olet hiljaa, niin voi alkaa piirtää. No niin, let's go. Okei, Picasso. No niin. Kissa. Ei. Koira. Voi herra, jestas. Merimakkara. Se ei ole merimakkara. Oota, tää on, mikä se on suomeksi? Octopus. Okei, tää ihan on octopus. Miksei olis mukaan? Ihan selvä. Kato pieni, pieni vinkki. No sä sanoit, että se on se, mutta ei se oo. Miksei? Toi on ihan selvä mun mielestä mustekala. Onko sillä vaan yksi silmä? No ainakin niissä piirretyissä. Mun mielestä sillä en mä oo. Musta tuntuu, että on Pokemon, jolla on yksi silmä, mutta en mä tiedä, onko se oikein. Mutta on semmonen valtava, tiedätkö? Mitä? Musta tuntuu, että en mä tiedä, mikä tää on. Noniin, piirrä vaan. Mulla ei mitään hajua, että mikä noniin, tää on. Noniin, älä valita. Tää valitsi ite jonkun sana. Okay. Siis se on suomeksi se sana ja sulla ei ole mitään hajua, mikä niin se on. Hirsipuu. Olisiko tie? Ei hirta. Tää on hirsipuu. Arva kirjain. A. Ei ollu. E. On. Tuolla on O tuolla ylhäällä, joten se on O jotain. O, joo. Noniin. Kirjaimii. L. Ei. R. On. Kaksi kirjaimet, mikä? Kaksi kirjaimet. Ei. S. Ei. P. Ei. No! Xerox. Xerox. Mikä se edes on? No en minä tiedä. Tämä piti olla suomen sen kielellä. No siinä oli, se valitsi itse. Et vähän tsemppii nyt noihin arvauksiin oikeesti. Xerox ja helppo. Joo, niin nyt tästä tulee. Muori. Nänni. Nänni? Onko sun nänni Miken tommo? Etusormi? Hei. No okei, nyt ainakin. Nyt on ainakin mun etusormi. Vuori, nänni. Miken etusormi? Tuli vuori. Mitä ihmettä. Miksi mulle tulee näin vaikeit? Ai, että omena kaunista. Mutta sitten. Vitsi, miten mä piirrän. Ei mulla mitään haju. Mato. Tolleen mä piirrän sen. Siemen. No, joo. Omenan siemen. Vitsi, me ollaan ihan fiksui tähän peliin. Siis miten sä keksit tosta omenan siemen? No niin, täältä tulee. Okei. Okay. Mä ajattelen sun ajatuksia. Tää ei oo sitten se väri. Okei, okay, tää on niinku, sä vaan teet tällä värillä. Vitsi, miten nopea. Mun pitää lopettaa toi läpsyttely, toi vääristyttävä. Niin, mä koko ajan mietinkin sitä audiokäppää koko ajan sen takia. Vitsi, miten mä tän piirrän. Sikari. Tupakka. Rööki. Burrito. Tortilla.
Niin. Ei saisi kirjoittaa, mutta mä kirjoitan vähän. Mikä mun nimi on? Rani. Joo, oikein meni. Joo. Niin sit, miten se liittyisi tohon noin? Macaroni. Sä pystyt vielä parempaan. Bisekka! Toblerone. Ei! Se oli pepperoni. Ah, no miten toi on pepperoni? No miten mä piirrän pepperoni? En mä tiedä minkä näköinen se on. Mä ajattelin vaan semmonen lihat tölkki. No niin, mutta sä voit laittaa vaikka leivän päälle sen. Nyt mä rupean tekemään semmosia... Mitä? Sä et enää... Montossa on no, kirjoja. No kun ärsyttää, kun sä veikkaat koko ajan. No niin. Sä oot valmis. Joo, mä valmis. Sitruuna. Ei. Se meni ihan pieleen eroni nyt. Miklun aivot. Ei kun hups, toi on niin iso, et ei se voi olla Miklun aivot. Mä painan tota dislikea tässä. Hei! Tää on siis oikeesti aika helppo. Mä voin auttaa vähän. Kasvihuoneilmiö. Muskottipähkinäroni. Tää oli ihan helppo. Mikä on muskottipähkinä? No mä piirsin musketin, jota pähkinä. No niin, nyt on kolme kirjaa. Nyt tässä on vaan... Mä laitan sulle vähän helpompia. Alat sä niinku keksiä, että mitä tässä niinku voisi... Kontula! Mä laitan hood. No niin. No niin, Kikuli, anna tulla. Jaha. Panostus. Okei. Tässä ei saa kyllä mitään lisäpisteitä siitä, että tekee jonkun taideteoksen. Laulaa. Pohtia. Oho! Vähän välimaailmaa. Oho. Okei. Okay. Mun ei ollut tarkoitus tehdä. Okei. Okay. Mitä sä teet? No niin, nyt tulee se itse juttu. Nyt tulee. Noin. Okei, nyt päästään käyttämään mun piirtämislahjakkuutta. Ei, nyt. Onks tää... Ei vitsi, mä en osaa piirtää. Tää on niinku Bulbasaur vai? Lähel on Bulbasauri, mut ei kuitenkaan. Come on! No mikä ihme toi on? Eiks tää oo ihan selkeä? No ei oo. Katsojat! Ootteks te samaa mieltä? Pelkää. Älä. Se oli Aladdin, eiku siis Yoda. Roni, toi ei näyttänyt kyllä yhden. Aivan selkeä Yoda. Ja mikä tahansa. Mä läpeikkasin Bulbasaur, niin onko se silloin Yoda näkyy? No, se oli hahmo. No niin. Tää on sit taas vähän ehkä taktikointi, että sä et veikkaa. Miks sä et halua, että mä onnistun? No, mä oon sun veli. Saa enemmän pisteitä. Mä katoin vaan. Katoit sä just mitä mä... katoin sen sanan. Tai katoitko? Näyttää aika paljon tukaani, jotta on sun piirrettössä. Menestiin, mikä on tukaani. Sillä on mun mielestä semmonen kunnon nokka. Joo, no, eli se on varmaan, onko se lintu. Mä katoin jo vahingossa, sori. Noniin, noniin, siitä mäkin saan kattoo. Ei, älä kato. Noniin. Älä Ai! Ihan ykkösellä meni. Ykkösellä oikein. Painakaa like, jos mikä huijaa. Mitä? Miks sä otat näin pitkä sana? No, tää on oikeesti hyvä. Herra jes! Mikä se oli? Tää on oikeesti muskelipähkinä. Tää on oikeesti... Sinä. Tää on oikeesti semmonen, että jos te olisitte mua haukkunut tällä sanalla, niin mä olisin oikeesti ollut ylpeä teistä, kun tää olisi ollut niin hauska. Pallomasi, turvoke. Ei. Tää on paljon luovempi kuin noin. Vielä luovempi kuin pallomasi. Joo, no se on oikein. Sä oot laittanut varmaan 10 kertaa pelkästään niinku minä ja sitten piirrät tommosen tyyppin. Voit sä antaa yhtään mitään muuta vinkkiä? No niin, tästä tulee. No aika loppuu jo. Nelisormimangus. Tämä ei nyt taas mennyt ihan putkeen. Päärynä. Tossa tulee niinku... Suomi. Joo. Lähellä ollaan. Mikä tää on? No. Lähellä. Map. Jei! Map. Hyvä juttu. Olisiko tää map? Mä piirrän tähän viivan. Tää on niinku ennen jälkeen. Okei? Okay? Okay. Oikea puoli on jälkeen. Selvä. Tää on iloinen. Sit. Onks tää niinku sarjakuva vai? Okei, okay, joo. Tää on ihan selkeä. Sen pää on kyllä muodostunut ihan erilaiseksi. Ei älä kiinnitä siihen.
ja sen eikö sillä ei ollut käsiä, nyt sillä on kaksi jättikättä. Mikä se on se Batman pahis, jolla on semmoset lonkerot? Ei, se oli vaan ihan normikädet nyt. Okei, normikädet. Mitä? Mitä tässä tapahtuu? Tässä on niin paljon informaatiota. No ihan selvä. Ennen jälkeen. Kato, eikä se ole iloinen. Maanjäristys. Maanjäristys. Aa. Toi olisi kyllä pitänyt. Mä olin just kirjoittamassa. Joo, okei. Okay. Joo. Tässä ei ole nyt mitään ennen ja jälkeen. Tää on ihan niinku... Raateri. Astronautti. Tadaa! Hei! Nyt oikeesti. Meillä on, joku, arsit, meillä on joku yhteys. Ei, sä voitiin! Viime hetkellä ohitit. Siinä oli ehkä pientä taktikointia, mut hei. Tää oli hauskanpidosta kiinni. Otais niin, pari vielä. Haluut sä? Joo, tää on hauska. Mennään sitten, ihan sama. Onko tää jotenkin, tää musa liittyy tähän jotenkin? Lentokone hiljaa, me kuvataan Oi vitsi, mikä idiootti. Kai sä tajut, että sä laulat nyt MacGyver-biisiä? Eikö toi ole se Pokemonin tunneli? Ei. Vitsi, tän piti olla delfiini. Tää on delfiini! Okay. Älä kysele! Kysele, tää on delfiini! Mikä? Ei! No, se oli Poseidon! Mä luulin, että sä tietäisit. Mulla on noin tommoset vähän niinku... Sä et veikannut mitään. Ai, astronauttiin mä veikin. Mä en enää pääse noihin väreihin. Mä painan dislikea jo valmiiksi. No okei. Okay. Buu! Niinku tajutko mitä nää on nyt? Nää on... Nipples! Karvaiset nännit. Tajutko nyt? Okei, nyt alkaa olla aika monta nänniä, mä en niinku, mikä. Joo. Mikä ihme tää on, Mike? Täytyy mikä tää on nyt? Kello. Joo. Oikeesti mä voin pahoin, kun mä yritän miettiä, mitä sä teet. Lehmän kello. Oi että. Tämä oli mun mielestä ihan selvä kyllä. You have been kicked. No niin, moikka. Noniin, ehkä se on hyvä lopettaa. Sä pistit liikään dislikkeen, niin se varmaan heitettiin pois. Kiva, kun mä tein itse pelin ja sain potkut sieltä. Joo, ei kai meillä muut. Painakaa tykkäystä, jos ette koskaan enää halua nähdä meidän piirtävän videolla. Oi että. Mun nimi on Roni, hän on Miklu. Joo. Menkää tilaa hänen kanavansa. Joo, kiitti. Siellä moi moi. Moi moi. Moi herra, jästäs.